Minkä takia valita laillisuusvalvojalle Suomessa on sama kuin autoritäärinen systeemi, ellei lähes fasismi? Eli Suomessahan on ihan tavallista, kun me ollaan haastateltu 200-300 viranomaista näistä meidän oikeusturvan ongelmista ja korruptiosta ja virkarikoksista, niin Suomessa kaikki sanoo, että muun muassa OM väittää, että tuomarit on neutraaleja. OM kiistää, että heillä ei ole mitään ohjausvalvontavastuuta ja valita EIT:hen, jos et ole tyytyväinen, niin sehän on täyttä niin kuin paskaa. No sitten meillä on näitä laillisuusvalvojia muun muassa niin kuin Maija Sakslin, Petri Jääskeläinen, Tapio Räty, niin näittehän kuuluisi oikeasti valvoa sitten tuomareita ja muutakin virkakuntaa hyvän hallintotavan ja virkamieslain ja rikoslain mukaan, mutta sitten nämäkin retaleet, ne väittää, että ei me mitään rikoksia tutkita, että ei se kuulu meidän toimenkuvaan, että me annetaan vaan huomautuksia ja ohjeita. Vaikka oikeasti niiden toimenkuvassa kyllä on ihan, että he voi antaa nämä asiat poliisille, mutta eipä nämä niitä tee, kun he kuuluu itse tähän hyvä veli, sisar, korruptiiviseen, fasistiseen järjestelmään. Ja sitten vielä sen verran on pakko sanoa, että koko tämä meidän järjestelmä näyttää nojaavan just siihen, että valita ja kantele, väsytä itsesi kansalainen, mutta tosiasiassa nämä viranomaiset kaikki sitten fabrikoi uusia valheita vanhojen perään ja pyrkii vaan luomaan semmoista, että ei täällä mitään rikoksia, ei kansalainen ymmärtää väärin, miten sinä nyt noin, voi, kyllä tunnemme sympatiaa ja ynnä muuta ihan naurettavaa täynnä ne kaikki paperit. Semmoinen on Suomen virkarikosten peittelyn systeemi. Palataan näihin teemoihin. Moi.